Pepo on harjoituspeli maanpuolustuskorkeakoulun joukkuetta vastaan juuri päättynyt ja meillä on tässä haastateltavana Tomi Karttunen. Pelasit alkutalvesta PNSM-sarjaa. Tämä taisi olla kuitenkin ensimmäinen miesten peli. Kyllä oli ihan ensimmäinen peli. Että ihan hyvin meni, että ei kummempi. Vastassa oli aika isokokoisia kavereita, mutta ei tuntunut haittaavan menoa. Ei se koko mitään sano, että pelitaidoilla pelataan täällä. Joo, hyvältä se näytti ja näinhän se meni. Mitenkäs nyt sitten täällä P-llä on ykköstä edessä, milloin kausi alkaa? Ei ihan tarkkaa tietoa ole, että varmaan noin kuukauden päästä, että silloin viime vuonnakin alkoi. Että. Onko toiveessa, että pääsisit heittämään miesten pelejä lisää tässä nyt kauden mittaan? Kyllähän me on vähän tavoitteeksi asettanut, että pääsi pelaamaan kesällä. Katsotaan nyt, kyllä se B-kin kelpaa. Että. Tuli vähän kipeätä tuossa, taitaa olla aika normi hommia, ei kuitenkaan tainnut sattua isommin. No vielä paha sanoa, nyt kyllä sattuu paljon, mutta toivotaan, ettei käynyt pahemmin. Sitten pakko kysyä, että vieläkö sä pelat sulkapalloa? No, silloin käy pelaille, kun kerkeä. Okei, tai sitten kun jalkapallolta kerkeä, että mennään sillä. Hyviä pelejä jatkossa, kiitoksia. Kiitos.